Monille tämä poikkeusaika on myös tuonut tilaa ja aikaa asettua tarkastelemaan sitä, mitkä asiat elämässä ovat tärkeitä ja mihin elämänsä haluaa käyttää. Toisinaan meille tärkeät asiat tulevat näkyviksi silloin, kun joudumme luopumaan jostain. Arvoja ovat sinulle merkitykselliset asiat, mutta myös se tapa, jolla haluat toimia tai kohdella itseäsi ja muita. Sosiaalisen eristäytymisen myötä yksinäisyyden tunne on epäilemättä lisääntynyt yhteiskunnassamme. Mutta entä jos tuo kipeä tunne kertoisikin jotain siitä, mikä on sinulle tärkeää? Voisitko pysähtyä hetkeksi tarkastelemaan kivun kääntöpuolta? Mitä tärkeää se kertoo sinulle merkityksellisistä asioista? Arvot tulevat muille ihmisille näkyviksi tekojemme kautta. Voimme tehdä meille tärkeisiin arvoihin pohjautuvia tekoja, vaikka ne toisivat mukanaan myös hankalia ajatuksia ja tunteita. Kysy itseltäsi päivän mittaan. Mitä sellaista voisin tehdä juuri nyt, joka parantaisi omaa tai toisten elämää? Mitä tahansa mieleesi tuleekin, oli se kuinka pientä tahansa, ryhdy siihen saman tien. Moikka, miten sä oot nyt voinut?